Moikka vaan kaikille, meikäläinen on Ebbu ja tänään me tehdään omatekosta hyvää yrttivoita. Eli meillä on tässä nyt valmiina 250 grammaa voita ja 2,5 desi neitsyt oliiviöljyä. Elikkä meillä on tässä on wasabirukkoloa, tässä on lehtipersiliaa, tässä on basilikaa ja tässä on salviaa. Ja nyt me laitetaan ne tänne. Näin. Elikkä nyt me vedetään kaikki atomeiksi. Elikkä nää on täällä ja nyt vaan ruvetaan täällä tekee. Joo, eli nyt me ollaan päästy ulos ja tässä on tää meidän annos. Siis yrttivoit voi syödä niinku ihan tän leivän kanssa, mutta onhan se niinku parempaa, kun on vähän muutakin päällä. Nyt tehdään tää annos. Tää tästä. Yrttivoi on hyvää ja terveellisempää kuin normaali voi tai joku margariini. Mut joo, eihän tässä muuta kuin aletaan syömään. Eli kiitos kun sä katsoit tän. Muistakaa tehdä, kokkaaminen on helppoa. Ja on vielä hyvää, aina tulee hyvää jälkeä. Vaikka voit päästään kuin kananmunan tai jotain muuta. Mut eihän tässä muuta, et kiitos kun katsoit tän. Jos tykkäsitte, muista tykätä ja tilaa kanava. Et se ois moikka!